pistä tänne vähän vittu rekkaa tänne satanan marssi. Onhan tääkin nyt satana vaan onnistuis. Tulla tarpeeksi alhaalla, että voidaan pistää laskuvarjot päälle. Nyt. Eikö siis... Nyt. Wiu, vittu se moottori lensi aika nopeasti ohi. No niin, nyt vaan kiltisti lasket sen alas, saatana. Avitetaan hieman. Ei vittu! Käytäis nyt kattomaan, että saadaanko me vittu nostettua tot mitenkään ympäri. Vittu! Tuli kyllä vissiin liian pienet laskuvarjot. Niin, yritäis nyt toisen kerran tätä satana rekkalaskeutumista. Satana. Ei tätä, toi paskia vittuu tosta. Ei, we lost yes way! Sit vaan odotellaan, että tullaan tuohon atmosfereen. Ei, vittu jos se nyt putohmin päälle. Me tullaan ihan helvetin nopeasti kyllä alas.
Laskuvarjot auki. Au. Ei, ei! Mutta nyt pyöri liikaa. Ui, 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 ui. No niin. Nyt näyttää paremmalta. Kaksikymmentä metriä sekunnissa. Älä nyt saatana räjähdä. Ei, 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 et kyljelles. Yes. Huhhuh. Perse kyllä putos irti taas. Ai. Renkaat näytti menevän rikki kans, mutta ne voi korjata vielä. Extend the ladders. Pois sen välistä. Onneksi täällä on pienempi painovoima, kun maassa, niin pystyy hyvin nousemaan jetpackin kanssa. No niin. Sitten vaan jetpackin kanssa takas ylös. Älä nyt satana puto. Hui, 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 hui. Ei, älä kaadu, ei. Äläkä hirttäydy siihen. Vittu auto lähtee karkuun. Hei, wait for me, bitches. No. Äkki Space Centerin kautta. Tuo. Älä nyt puka. Ottiin, sit kivetä tää takas ylös. Noin. Ja board. Noin. Sitten katsotaan, missäs päin planeetta me nyt olla tää. Tuolla on yksi alus, mutta missä suunnassa? Vähän tarkkailla hieman tätä aluetta. Elikkä siis on jossain tosta suunnasta kun mennään. Elikkä suoraan eteenpäin. Eiku, onko se suoraan eteenpäin? Oh. Neste! Ja matka jatkuu!
Ei, itää vittu on mahdollista. Se sit rekasta. Mitä? No, yks vitun töyssö ja se kokpitti pamahti irti. Ja nyt se koko vitun rekka lähtee menee alamäkeen takaväriin. Mitä saatana? Jos mä yritän illemmalla uudestaan. Joo. Vittu. Niin. Yritäis nyt vielä kolmannen kerran laskeutumista. Nyt tulee aika suora lasku. Ollaan kyllä aika kaukaa meidän targetissa, mutta ei sillä ole väliä. Vittu, mä ajetaan sinne. Ja tällä kertaa me varmistin, että meillä on yksi control body vielä lisää tässä varmuuden vuoksi. Toivottavasti tää nyt vittu onnistu. No ei kyllä tuu onnistumaan tällä nopeudella. Tai ehkä sittenkin. Tai sitten ei. Ehkä. Mitä me putos? Ainakin perä putos. Ja yksi matkustaja ehytti, mutta sille ei ole niin väliä. Pistää jarrut päällä. Noin. Sitten let go. Repair wheel. No niin, tulepas nyt chat jonnekin suuntaan. Kiitos. Aha. Tuli viesti. Noin. Nyt on kaikki pyörät korjattu. Sit vain viedään tää kyllä tonne koppiin. Grab ja boar, noin. Nytten, katsotaan vähän missä päin me ollaan. Meidän pitäisi suunnilleen tätä reittiä myöten mennä. Nyt vaan katsotaan, että... Elikkä siis... Jos me katsotaan näin päin, toho. Joo. Just oikea suuntakin vielä. Niin. Peräpaaputus tonne ja yksi koppi tonne. Big deal. Vähän vauhtia tuohon. No, nyt mennään hyvin sopivaa vauhtia. Jep, tästä jatkuu päästä vähän lähemmäs noita pekottimia. Ja vittu.
Eiköhän kussu taas. Mä en vittu tajua.